Hieno syöttö, Kalinin pääsee väliin ja sitten Wilson uudestaan. Ja kyllä peliä edelleen leimaa tällainen tietty sekaisuus. Sellaista oikein selkeää viisikkopeliä ei kummaltakaan ole nähty, vaan nämä testin välierän jännitysmomentit näkyvät ja siitä tulee Yhdysvaltain paikka ja sinne menee! Dustin Brown iskee Yhdysvalloille 1-0, kun venäläispuolustajat sekoilevat täydellisesti. Ja 36 ja katsokaa, sieltä tulee suoraan Konstantin Kornejevin syöttö Dustin Brownille. Ja niinpä tämä Los Angeles Kingsin pelaaja pistää kiekon varmasti häkkiin ja peli on 1-0 Yhdysvalloille. Dustin Brown maalin tekijänä. Malttaa odottaa siinä, että Ilja Bryzgalov avaa rännin ja tällä kaudella 2005-2006 152 pistettä. Ja sitten tulee maali ja sen tekee Ilja Kovaltsuk. Aloituksesta suoraan räjäyttää venäläiskatsomoon. Venäjä sitä kaikkein eniten toivoo. Sinne se pelataan ja nopeasti lähtee Kovaltsukin laukaus sieltä. Pomppaa suoraan tälle loistavalle maalin tekijälle ja kuten tuletuksesta näkyy, niin Kovaltsuk osaa tämän riemuitsemisen jalon taidon, kun viime vuonna katsoi kaksikkoa Kovaltsuk Ovechkin, niin siinä oli riemua vähän vaikka toisille jakaa. Sergei Zinoviev, hyvä aloitusvoitto, pienellä onnella pomppu suoraan Kovaltsukin lapaan. Pitkin jään pintaa, Backes aloituksen hyökkäyspäässä. Tunnelma alkaa hallissa kohota tietysti koko ajan, kun panoksetkin nousevat. Kohta 15 minuuttia pelattu ottelun, toista erää Backes. Nyt leipoo kyllä vaarallisesti siellä hyökkäyspäässä ja vasta hyökkäykseen Kovaltsuk ja yleisö riemastuu täydellisesti, kun Kovaltsuk tulee yksin sieltä ja hän tekee näköjään yksin kaiken! Tulee sieltä omalta alueelta asti ja näette kuinka... Katsokaa, se lähtee Backesin harhailusta. Tästä näin Kovaltsuk riistää kiekon omalta alueelta loppuun saakka, finaaliin saakka, keskustaan, sinne leikkaus ja sitten Robert Desch on yllätetty. Vielä kerran saatte ihailla, siitä tulee oikein varsinainen näytön paikka ja sitten kuinka se siitä kimpoaa. Katsotaanpa nyt vielä uudelleen, sitten muuttaako se jostain suuntaa. Kyllä se muuttaa jälleen. Taiturimaiset hienot harhautukset ja puolustaja tulee loppuun saakka, kääntää loistavasti sinne maalin eteen. Ja nyt vain siellä odotetaan, että kiekkoa saataisiin maalin, jos tulee pelattua. Siihen menee Krepeskov eteen. Morozov puolustaa Backesiä hyvin. Venäjä täysi lukuisin. Loistava Jack Johnsonin kiekon ylöstuonti. Lyles kääntää vielä toiselle puolelle ja sieltä tulee loistava maali! Boso tasoittaa pelin ja onko se Jack Johnson jakaa sieltä toiselta puolelta vielä. Lyles jakaa toiselle puolelle sieltä aivan maaginen syöttö suoraan tyhjään paikkaan ja peli on 2-2. Se on Ron Hainsey, joka tarjoilee sieltä paraatipaikalle ja Boso tasoittaa ottelun 1-1. Siinä puolustajalta kyllä ilmiömäinen pelin luku. Bryzgalov odotti vetoa. Suomea vastaan hän oli täydellinen muuri ja nyt hän on ollut myöskin Venäjää vastaan aivan ilmiömäisen hyvä, vaikka torjunta ei ole niin paljon kertynytkään. Venäläiset pelaajat yrittävät heittäytymällä hankkia sieltä rangaistuksia. Puoli minuuttia vielä on aikaa Venäjällä ylivoimaa ja siellä on tiimispakka jälleen edessä. Radulov hakee paikkaa, pelaa Nikulinille. Nikulin, Radulov, vajaa 2 minuuttia peliaikaa. Radulov ja hän tekee sen maalin. Näin se käy, Radulov tulee ja tekee, kun 1.47 on enää peliaikaa jäljellä, niin hän on viemässä Venäjän loppuun. Saa täällä täyden myrskyn aikaa, Nikulin tarjoilee siihen Raduloville. Tämä tulee siihen laukojan paikalle ja muutamat liikkeet ja sen jälkeen hän pystyy ohittamaan Robert Deschin. Laukaus lähtee sieltä, se tulee erittäin pahasta paikasta, kun Robikov on maalin edessä ja kimpoaa häkkiin ja peli on Venäjälle 3-2. 58-13. Alexander Radulov maali. Minuuttia pelattu rajan. Suter saa kiekko vielä haltuunsa. Pistää viimeisen hyökkäyksen käyntiin. 10 sekuntia peliä käydellä. Morozov ei saa kiekkoa maaliin. Suter menee hakemaan sen, mutta Venäjän kannattajat joutuvat seisomaan. Muutama sekunti vielä aikaa. Venäjä menee finaaliin vai meneekö? Higgins vielä tulee paikka. Yli menee laukaus ja peli on päättynyt. Huikea jännitysnäytelmä on päättynyt. Venäjä voittaa 3-2 ja menee toista kertaa peräkkäin loppuotteluun. Ja millaisen näytelmän jälkeen. Ja Venäjä saa nyt myös kiittää kyllä hieman päätuomari paria. Nimittäin siinä vedettiin Dustin Brown aivan kumoon, kun joukkue pelasi 6-5.